Angela Merkelin muistelmateos Vapaus. Muistelmat 1954-2021 tarjoaa mielenkiintoisen ikkunan hänen elämäänsä alkaen lapsuudesta DDR:ssä aina hänen historialliseen kauteensa Saksan ensimmäisenä naispuolisena liittokanslerina. Erityisen vaikuttava on kertomus siitä, kuinka hän onnistui taitavasti välttämään Itä-Saksan salaisen poliisin rekrytointiyritykset leimautumatta epäilyttäväksi kansalaiseksi. Tämä on Kirjakanava ja minä olen Mika Horelli. Angela Merkelin ja Beate Baumannin kirjan Vapaus, muistelmat 1954-2021 on suomeksi kustantanut Tammi vuonna 2024 ja sen ovat suomentaneet Kari Koski, Tähti Schmidt ja Kirsi-Marja Tielinen. Merkel syntyi vuonna 1954 Hampurissa, mutta muutti perheensä kanssa pian syntymänsä jälkeen Itä-Saksaan. Hänen isänsä, luterilainen pastori, siirtyi DDR:ään palvelemaan kirkkoa, mikä asetti perheen valtion tarkkailun kohteeksi. Kasvaminen DDR:ssä teki Merkelille selväksi, kuinka laajasti sosialistinen yhtenäisyyspuolue SED ja sen salainen poliisi Stasi kontrolloivat kansalaisia. Stasilla oli laaja ilmiantajaverkosto, joka parhaansa mukaan valvoi ja tukahdutti toisinajattelua. Itä-Saksassa luottamus oli vähäistä ja pelko jatkuvaa. Stasi vakoili joka kolmatta itäsaksalaista. Merkel opiskeli fysiikkaa Leipzigin yliopistossa vuosina 1973–1978. Hänen valintansa luonnontieteiden pariin oli osittain strateginen, sillä näillä aloilla poliittinen indoktrinaatio oli vähäisempää. Valmistumisensa jälkeen Merkel haki apulaisprofessorin paikkaa Humboldt-yliopistossa. Tässä yhteydessä Stasi yritti rekrytoida hänet ilmiantajaksi. Merkel kuvaa kohtaamistaan Stasin kanssa. Kun häntä pyydettiin ryhtymään ilmiantajaksi, hän ei suoraan kieltäytynyt, vaan väitti isältään saamansa neuvon mukaan, ettei muka osannut pitää salaisuuksia. Stasi luopui yrityksistä. Vastaus oli sekä nokkela että aseista riisuva, sillä tekeytymällä hölösuuksi Merkel esitti kieltäytymisen henkilökohtaisena heikkoutena, mutta samalla vältti suoran vastakkainasettelun viranomaisten kanssa. Merkelin kieltäytyminen yhteistyöstä Stasin kanssa kertoo paitsi moraalisesta selkärangasta, myös strategisesta älykkyydestä. Valtiossa, jossa tottelemattomuus saattoi johtaa vakaviin seuraamuksiin, hänen kykynsä navigoida tilanne ilman rangaistuksia kertoo hyvin diplomaattisista taidoista. Kokemus Stasin kanssa vaikutti syvästi Merkelin poliittisen filosofiaan. Elämäjärjestelmässä, joka tukahdutti vapautta ja vaati yhdenmukaisuutta, synnytti hänessä syvän arvostuksen yksilönvapauksia ja demokratiaa kohtaan. Nämä arvot muodostuivat hänen poliittisen uransa kulmakiviksi ja vaikuttivat tulevaisuudessa hänen johtamistapaansa ja päätöksentekoonsa. Merkelin kausi liittokanslerina leimautui sitoutumisella kansalaisvapauksiin, varovaisella suhtautumisella valvontaan ja painotuksella läpinäkyvyyteen, periaatteita, jotka juontavat juurensa hänen kokemuksiinsa DDR:ssä. Merkelin 16-vuotinen kausi Saksan liittokanslerina on ollut merkittävä, mutta hänen perintönsä arvioidaan nyt uudelleen ja monet tarkkailijat pohtivat hänen päätöstensä pitkäaikaisia vaikutuksia Saksaan ja Eurooppaan. Kriitikkojen mukaan Merkelin kaudella tehdyt energiapolitiikan ja puolustusmenojen laiminlyöntipäätökset olivat kyllä linjassa kansallisen konsensuksen kanssa, mutta heikensivät samalla Euroopan asemaa. Merkelin päätökset, kuten ydinvoimasta luopuminen ja riippuvuuden lisääminen Venäjän energiasta, on kritisoitu johtaneen korkeisiin sähkön hintoihin ja heikentäneen Saksan teollista perustaa. Merkelin muistelmat ovat saaneet vaihtelevaa palautetta. Monet arvostelijat ovat kiittäneet teosta sen henkilökohtaisista näkökulmista
ja yksityiskohtaisista kuvauksista maailmanpolitiikan kulisseissa. Toiset taas ovat kokeneet, että teos keskittyy liikaa yksityiskohtiin ja jättää laajemmat historialliset analyysit vähemmälle huomiolle. Itse kiinnitin huomiota siihen, kuinka laajasti teos kuvaa Merkelin elämää ennen hänen nousuaan Saksan politiikan huipulle, kun se samaan aikaan jättää monet hänen kanslerivuosiensa merkittävät päätökset vähemmälle käsittelylle. Angela Merkelin muistelmat tarjoavat joka tapauksessa arvokkaan näkökulman hänen elämäänsä ja uraansa. Samalla ne myös herättävät kysymyksiä hänen päätöstensä pitkäaikaisista vaikutuksista. Kuten monien merkittävien poliitikkojen kohdalla, hänen perintönsä arviointi tulee jatkumaan vielä pitkään. Ja hänen muistelmateoksensa toimii tärkeänä osana tätä keskustelua. Kiitos, kun katsoit videon loppuun. Jos haluat katsoa lisää kirjavideoita, tilaa kirjakanava.